Kuntapolitiikka on usein yhtä hässäkkää ja kuntavaalit ovat sitä myös. Kuntavaalien aikaan ihmiset puhuu aika lailla omista tavoitteistaan, omista asioistaan ja omista visioistaan, kun ovat ehdolla, tai sitten siitä, mitä heidän puolueensa tekevät ja näin edespäin. Mutta unohtuu sitten tässä se, että mikä niin kuin kuntapolitiikassa on se, että mitä tällä tavoitellaan, mitä kuntapolitiikassa voi saada aikaan, mitkä ovat ne kuntapolitiikan peruskysymykset. Minä olen kuntavaaleissa ehdolla, minä olen Tatu Ahponen ja ehdolla on myös Johannes Tolonen. Ja Johannes, sinähän olet, soitat bassoa Manzana bändissä, eli olet kulttuurin tuottaja. Sinun kanssa on erittäin hyvä puhua siis kulttuurista ja kulttuurin kuntapolitiikkaan liittyvistä kysymyksistä. Mutta me voitaisiin aloittaa ihan sillä perusasialla, mikä kuitenkin nousee keskustelussa aina välillä, että onko niinku kulttuurin tukeminen yksi niistä perustehtävistä, mikä kuuluu tähän kunnan tekemisen piiriin? Ilman muuta on. Kulttuuri on se, mikä yhteiskunnan pitää kasassa ja antaa ihmisille yhteisiä kokemuksia ja sitä kautta yhdistää meitä. Mm. On kyse sitten mistä tahansa yhteiskuntaluokasta tai muusta, niin yhteisten kokemusten kautta löydetään sitten yhteinen sävel myös. Joo, kyllä. Että niin, jos sitten ajatellaan ihan täällä Tampereella, niin millä tavalla Tampereella tuetaan tällä hetkellä kulttuuria? Tampereen kaupunki tukee itse asiassa aika hyvin kulttuuria tällä hetkellä. Toki aina olisi hyvä välillä vähän tarkastaa, että onko summat oikeita ja onko maitopurkki kallistunut sen jälkeen, kun ne on päätetty, mutta kyllä ihan suoria rahallisia kohteitakin on useita satoja ja sen lisäksi totta kai myös sitten erilaisia tilamahdollisuuksia sekä julkisia että yksityisiä, niin kaupunki pyrkii järjestämään. Joo, että kun puhutaan tiloista, niin siinähän kuitenkin sitten tulee aika usein esiin tämä, että kun puhuu niin kulttuurin tuotteen kanssa, että tiloja pitäisi olla lisää, että pitäisikö niitä sitten niin kuin kuitenkin saada sille, että minkälainen kysymys tämä tilakysymys on sun mielestä tällä hetkellä? No jos puhutaan ihan treenikämpistä, taiteilija-ateljeista ynnä muista, missä niin kuin sitä hommaa oikeasti tehdään, niin onhan se huonontunut vuosikymmeneltä. Finlaysonilta on lähtenyt tilat 90-luvulla, 2000-luvun alussa lähti Pyynikin Trikoolta. Siinä pelkästään bändien kohdalla puhutaan useista sadoista bändeistä, jotka menetti toimitilansa ja sitten niitä on jouduttu etsiin sieltä täältä. Nyt kuuma peruna on toi Onkkari, eli Onkiniemen alue, missä on ollut paitsi treenikämppiä, studioita, niin myös taiteilija-ateljeita, käsityöläispajoja, jujutsuseuran treenitilat ynnä muut ja sitten yhtäkkiä tulee joku asbestikohu, joka on sen sortin juttu, että viralliset lausunnot ja salaliittoteoriat niin on yhtä uskottavia, että ei oikein tiedä, että mistä on kysymys. Joo. No, mutta joka tapauksessa niin totta kai tiloja tarvitaan ja ennen kaikkea sellaisille paikoille, missä niitä on järkevä pitää, eli hyvät kulkuyhteydet ja hyvä infra ympärillä, niin se on järkevää. Eli vaikuttaako tämä tilakysymys sun mielestä siihen, että niin, voiko sanoa, että, niin, että kaikilla ei ole silleen tasavertaiset mahdollisuudet osallistua kulttuurin tuottamiseen tällä hetkellä? Totta kai voi. Että se on aina resurssikysymys. Jos tilavuokrat on korkeita ja ihmisellä ei ole niihin varaa, niin silloin jää hommat tekemättä, taulut maalaamatta ja biisit säveltämättä. Et kyllä se kuitenkin, kun se koko ketju tavallaan lähtee sieltä undergroundista ja ruohonjuuresta, niin sen elävänä pitäminen niin on ensisijaisen tärkeää. Siellä ketjuhuipulla on filharmoniat ja Sara Hildenit ynnä muut, mutta siihen väliin niin jää kaikki se, missä kuitenkin asia tapahtuu ja syntyy. Niin, kyllä. Mutta sitten niin, jos ajattelee sitten vaikka omasta näkökulmasta, niin minulla se enemmänkin on kulttuurin niin kuin näyttäytyy, että kulttuurin nauttijana kuin kulttuurin tuottajana, niin onko sitten kaikilla niin kuin tasaverosta osallistua kulttuurista nauttimiseen, miten tätä voisi parantaa? No kyllä se mun mielestä kaupungilla voisi olla siinä hyvä rooli, että tarjota monenlaista vaihtoehtoa, että jos ne on pelkkää blockfestia ja tammerfestia ja lippujen hinnat on 250 ja mä nyt puhun muusikkonäkökulmasta ja musiikin kautta niin, asiasta, niin kyllä se tietysti tarkoittaa sitä, että iso osa porukasta jää rannalle. Itse haluaisin nähdä esimerkiksi tämmöisiä koululaiskonsertteja ja muita ilmaistapahtumia, mihinkä kaupunki sitten tietysti esiintyjille hoitaisi korvauksen, mutta sillä tavalla, että ihmiset pääsisi lapsesta asti tutustumaan musiikkiin ja sitten vähän myöhemmin nauttimaan siitä, niin voisi olla ihan hyvin kaupungin homma.
Niin, tämä on just sellaista, että niin kun saadaan kulttuurisaksi kaikkea elämää ja kaikkea tekemistä, mutta mitäs tässä niin kun näkyy esimerkiksi kirjastojen tai katutaiteen rooli tai tällaisten vastaavien kysymystä? No, itse olen suuri kirjastojen rakastaja ollut Pispalan kirjastosta asti. Se aikanaan kuopattiin, sen jälkeen olen ollut Metsossa kuluttajana. Katutaide taas, on se sitten nämä uudet graffittiseinät tai Laikun lava, niin tai sitten ihan vapaamuotoinen. Onkohan ne muuten noi, esimerkiksi noita sähkölaatikoita, kun on maalattu, niin onkohan se luvan kanssa tehty vai ihan silkkaa taideanarkiaa? Oli miten oli, niin aivan mahtavaa hommaa. Että totta kai julkinen tila, niin soisin sen olevan kulttuurikäytössä mahdollisimman hyvin. Ja myös toivon vaan semmoista taas niin kuin tapakulttuurin kehitystä, että ihmiset uskaltaisi esiintyä ja myös sitten tottuisi käymään esityksissä ja nauttimaan siitä julkisen tilan kulttuurista. Joo, mutta niin julkisesta tilastahan tulee siis niin kuin mieleen, että yksi niistä tiloista, missä kulttuuri näkyy tosi paljon jotenkin nyt koronakriisin aikaa, on internet. Onko Tampereella hyödynnetty internetistä kulttuurin tuomissa kaikkien ulottuville? Niin, Tampere taisi saada jonkun digipalkinnonkin, mutta mun mielestä ei, että en ainakaan ole huomannut. Et nyt varsinkin koronavuonna niin selkeästi vaikka joku kaupungin tiloissa tehty striimikeikkojen sarja olisi ollut järkevää, että se on välillä ollut teknisesti haastavaa ja esimerkiksi nuorisopalvelun tiloista löytyy osaaminen ja tekniikka, että hyvin voisi hyödyntää paremminkin. Joo. Jos otetaan vielä sellainen konkreettinen kysymys tähän, niin mitäs aktiivipassi, onko sellainen hyvä sitten niin yksi osa tätä kulttuuripolitiikkaa tällä hetkellä? Aktiivipassin idea on kaunis ja hyvä, toteutus vähän semmoinen vajavainen, että onko se 100 € vuodessa, mitä siihen sisältyy, ja mä vähän veikkaan, että niillä, jotka passin saa, niin se menee ihan bussilippujen maksamiseen, ja porukka, joille aktiivipassi myönnetään, niin on kauhean rajattu, että 12 kuukautta pitäisi olla ilman mitään työttömyyskorvauksia tai muita tuloja, ja sitten vasta pääset sen piiriin, että useammille silloin toimisi paremmin. Kyllä, mutta siis tässä on taas otettu ongelmia esiin ja lähdetty niin kuin pulmien kautta, niin voisiko tästä kaikesta huolimatta sanoa, että Tampere on kulttuurikaupunki? Tästä kaikesta huolimatta, niin kuin sinä alussa sanoin, että Tampere tukee yllättävän paljon, niin se pitää paikkansa, että meillä pyörii toista sataa, ellei useampi palvelu ihan oppilaitoksista museoihin ja sitten yksityishenkilöistä ja pienistä yhdistyksistä, vaikka sitten urheilujoukkueisiin, niin kaupungin tuella. Ilman kaupungin tukea niitä ei yksinkertaisesti olisi. Niin, kyllä. Ja kyllä varmasti se, että Tampere on Suomen vetovoimaisin kaupunki, nimenomaan kulttuuritarjonnan ja tämän kaupungin yleiseen ilmapiiriin niin liittyy, että ilman kulttuuria Tampere ei olisi Tampere. Niin, eli kyllä, ja nyt haetaan kulttuuripääkaupungiksi ja näin edespäin. Kyllä, sen kohdalla tietysti toivoisi, että jos päästään niin pitkälle, että EU:n kaverit tulee katselemaan, niin kierros olisi muutakin kuin, että meillä oli tuossa semmoinen ja tässä tämmöinen, että et aika moni homma on kiikun kaaku ja vaakalaudalla ilman koronaakin, niin toivottavasti saadaan sitten seuraavalla kaudella taas rahoitukset jiiriin. Joo, mutta tästä näkyy taas, että niin kun kuntapolitiikassa vaikutetaan todella moniin asioihin, ja se tulee olemaan tärkeää, mitä ensi kaudella tulee Tampereella tapahtumaan, sekä tässä kysymyksessä että monissa muissa kysymyksissä, mitä sitten tullaan käsittelemään tulevissa videoissa. Mutta tältä erää, kiitos ja näkemiin.